No morjesta vaan kaikille, se on Klyfi täällä taas. Tänään on vuorossa Sky Factory, joka on modattu versio Skyblogista. Ja meillä on täällä pelailemassa, hui perha, pelailemassa... Kaselius. Kaselius ja Janski. Päivää. Moiva. Yes. Tosiaan, mulla ei itselle mitään ideaa, miten tätä pelataan tai miten tämä homma aloitetaan, joten... Haluatko joku muu ottaa ohjat? Ei mitään, no. Haisua. Blokkia. Okay, no vissi pitää tätä puu rikkoa, ja toivon mukaan me ei kuolla mihinkään. Juu, eli näemme alaspäin pitää mennä. Okeikohan täällä mitään? Täällä mistään, josta pääs... Ei, kun tää on 1x1 alue. 1x1. Voi helvetti. Pitäisikö me kasvat eli... tätä puuta vai... Me... Kannattaako meidän rikkoa näitä leaffeja? No ei varmaan vielä, mutta... Mitenhän me saatais... Hetkinen, onko tuossa alla mitään? Niin siellä on tähän, oota, mä käyn tekee. Joo. Tai yksi menee tekee tähän sen alusta. Joo. Tai no, minä käyn tekee. Käy sinä tekee, sulla on varmaan enemmän taitoa ja kokemusta tästä. Ei oo taitoa tai toki kokemusta, mutta tota... Yritetään. Ei täällä vielä mä menisin hajuttaa tämän tästä. Täällä on vielä tämä yksi. Joo, mä voin... No niin, nyt on tää vähän suurempi alue. No siellä, oli... siellä olikin dirttiä siellä takana. No niin. Kato, me ei jotenkuten päästä jo alkuun tässä hienosti. Ai, mitä? Ai. Mitä on tämä? Kasvo. Miten se näin nopii? Mikä bone meal puu se tuokio? Syöpä puu. Ilmasta puuta ei kyllä, ei haittaa ainakaan. Koskaan saanut Minecraftissa näin nopeaa puuta. Onko tällä PvP:tä päällä? Älä, ei, ei! Eikä se lentänyt se puupallon ton alas, tota ei. Jes, mä saan sapling. Yes. Mäkin sai. Miten pystyy tuota dirttiä monistamaan tai mitä? Vai pitää ei meillä... mitään haisua, pitäisikö näitä kirjoja lueskata? Varo, se kasvaa taas. Tää helvetti taas. Se on nopia. Se on nopia. Tuli muuten mieltä, pitäisikö me tehdä lankkuja näitten puitteen sijasta, niin saadaan vähän enemmän sitä alustaakin. Pointti. Ois ollut kyllä vähän järkevämpää alusta lähtien. Okei, no nyt minulta vähän turha alkaa hakkaamaan pois, kun tippu tuonne ja palaan tuonne alas. Tästä täytyy kyllä synmetäristä. Ai. Pikkuvikoja. Hei, oliko sulla vesimeloni kädessä? Kaselius. Ei. Jaa, se on kirja. Mä katsot, se oli watermelon. Totta, mulla mistä mä olisin sen mukaan saanut? Mistä mä oon tortsi saanut? Mullakin siis oli alussa. Mielenkiintoista. Mites me laajennettaa tää? Siis pistät vaan reunoille. Onko saplinge? Hei, sapling! Ei se ole sapling, se oli varo... Siinä. Oli. Noin. Varoka. Hula, bula, sulla, hula. No niin. Noin. Kato, tää on taika. Aikamoista taika. Yes. Kato, näin se meidän pikkunen maja lautta lähtee miten käyntiin. Miten tästä jatketaan? Joo, se on se parempi kysymys. Voi vit. Hienoa, kun täällä missään näy mitään. GG. Mä oon sitten tämän puun päällä. Joo, mä... Hui! Hui. Ei siinä ollut mitään. Katsotaan, tässä Achievement Boost, lukeekin tässä mitään, että... No... Tynnyrit täyttyvät vedellä, kun sataa lunta. Selvä. Ei. Selvä. Mitäs muuta? Jalalala. Tier numero 1 haaste. Rakenna cobblestone generaattori. Miten me saadaan cobblestone generaattori? Siinä tarvitaan rautaa, ei rautaa vaan laavaa. Mitä se tirtti on? Eikö se ole tämän puun alapuolella? Me tarvitaan saplingi. Saplingi? Alkaa muuten olla vaikeampaa kohta, kun... Oi, ja mun katsojille pahoittelut tää tökkii vähän, mutta tota, kyllä tästä pitäis saa jollain tavalla selvää, ja nyt se kasvaa uudelleen. Jes, pikkuvikoja, pikkutökkimistä. Ei pikkuvikoja. Pikkuvikoja. Kyllä se uskonen joskus tulee. Jep. Ja sitten ollaan tyytyväs. Tätä ei kyllä olisi varmaan saanut normi MSN klienttiä asennettu. Sitä en tiedä, ei niin, no en tiedä. Ai. Oho. Mitä täällä on topetain porukkaa valmiiksi? No niin. Tulis hyvä, jos joku saisi nää kirjat edes säilytetty. Pitäisikö me tehdä... Pitäisikö arkku tehdä tai joku vastaava, ettei... Joo, mä tekin tuo crafting table. Sitä varten. Mä hoitan arkun tästä näin.
Ja sitten vaikka arkku tuohon ja tydyn! Mä etän nää kaksi turhaa kirjaa ja tortsin tuonne tallolta ja nyt mä voisin vaikka lukea tässä lukkee. Eli... Voisiko ottaa lisätään ramia tähän peliin, voisi ottaa myös aivan hemmetistä. Jep. Builda pro... Okei, tässä täällä on niinku tässä Achievement-kirjassa, niin tässä voi ite... Tässä on Achievementteja, sä voit ite pistää ruksinko, näin saat sen valmiiksi. Mä vaan mietin, miten meidän pitäis saa mitään muuta materiaalia, kun täällä on puuta ja täällä on yksi irti. Mä ruksitan kaikki on valmiiksi. Katsotaan tonne taivaalle. Siellä on tommosia saaria. Ellen näe hetkinen, väärin. Taas skyblocki, meidän pitää nyt vielä korkeammalle. Niin. Okei, pitäisikö miettää portaat? Tämäkin mä en edes huomannut nyt tuolla alun perin, tuolla on mitään. Hyvä huomio. Mä en näe missään mitään, mulla on normaali. Mä en osaa oikeesti niinku laittaa näitä blokkeja tänne eteenpäin. Mä aina tipuun tuonne, jos mä... No. Tosiaan, ja jos sä oot jatkin nää, niin siis täällä on täällä... Tuolla tosi korkealla näyttää jotakin blokkeja leijuvan tuolla taivaalla, niin yrittää sinne päästä ja katsoa, mitä siellä löytyisi. Okei, eli ylöspäin vain. Tää. Ylöspäin tiemme käy. Tai kuten Masa mainios... Mä kirjat tässä välissä nyt äkkiä. Joo. Eli täällähän saa tehtyä vaikka mitä nättiä. Täällä on tosiaan niitä modejakin, niin niitäkin varmaan sitten, kun saa materiaaleja, niin saa jotakin hienoa rakenneltua. Vaikutti aika reilusti oleva. Jep. Okei, meikäläisen puut loppu siihen. Radio, se me halutaan tehdä. Joo! Radio. Tässä pystyy katsoa videonkin radiosta. Hirveätä mainostusta nää videot täällä. Ai. Pystytäänkö muuten tekee puinen kirves, tuli mieleen. Pystytä. Mä voin tehdä. Joo. Helpottaa meidän puuhaa huomattavasti. Eli toisaalta tulee aika paljon. Villakärintalo, oh netti. Noin. Ja nyt meillä on hieno kasa puuta, jolla me emme tee yhtään mitään. Tai jotain. Tekit sen kirveen? Tein. Chi-chi-chi-chi-chi-chi, mulla on säpliin. Mä niin nättejä nää itemit näissä modeissa. Jep. Noin. Päästään joku päivä vielä rakentelemaan jotakin hienoja thermal expansionin koneita tai jotain. Voi olla. Jokiserulla oli muutenkin vaikeuksia tehdä jotakin juttuja ja sitten varsinkin tässä nyt kojen materiaaleikka. Jep. Jotakin timanttia pitäisi jostakin saa. Pitäis saa timanttia, no en minä tiedä, tai jotain timanttia, konsolin kiveä. No ehkä ihan sille linjalle lähetä. Reaative moni päälle. Jep. Ja mulla yksi. Mä en näe vieläkään missään mitään. Mitä fuck? Ole, mutta mä voisin laittaa tää omaan VF-distanssin vähän pienemmälle varmaankin. Okei, mä pistin VF-distanssin far ille, niin mäkään näin enää noita blokkeja siellä ylällä. Ne kyllä on siellä. Okei. Mä tekin vain. Mä tekin kaikille tämmöset akset, jos haluaa. Akset, joo, mä voisin ottaa. Hetkinen, tuo ei vieläkään näytä niitä. Jos mä pistän näin. Noniin. No ei vieläkään näytä, niin hienoa. Mä alkoin säätämään tuota slideria, nyt ei näytä enää mitään. Niin heitä kaksi. Kato tosta arkusta, mä heittin sinne. Okei. Miksi tämä puu ei kasvaa? Kasvaa sinä, hitas puu! Syöpäpuu. Kasvaa! Hulaa pulaa! Miten noni, katso. Heti kun sanot taikasanat. Kato. Tällä ei kasvanut hitaasti, siis nopeasti. Hias puu, se perhana heti kun piti sanoa taikasanat silleen, se heti lähti kasvamaan silleen, minä olen raketti meiningillä. Hetkinen, onko saplingeja? On 6. Hyvä huu. Onks tää nyt oikeesti tätä, että me mennään ylöspäin jollekin puublokilla? No näin se näyttää, että me mennään ylöspäin ja sitten joskus päästään tuonne taivaaseen, jossa pitäisi olla jotakin muita blokkeja. Toivotaan niin. Toivotaan ainakin niin. Innoita hämäystä, ne meidän alla oikeesti. No niin, hei, nyt meikäläinen alkaa näkemään ne blokit uudestaan. On siellä vielä aika paljon matkaa, mutta... Kyllä me vielä... Saatko arvioida paljon sinne on matkaa? Katsotaan, mikä meidän Y on? Meidän Y on... 89, meikäläisenä 89. Mä veikkaan, että sanotaan sekin 200 Y korkeudella tai 300. Okei. Okay. On sinne ihan reilusti matkaa vielä. Näet sä ite vieläkään niitä?
Nope, mutta mennä vaan. Kyllä me vielä joskus sinne päästä. Niin, kyllä me vielä joskus sinne päästä. Tuu hakkee sitten boksista puuttuu. Mutta tää minimappikin näyttää niin hemmetin hyvin näitä alueita. Joo, tosi hyvin näyttää. Tässä näkyy puu ja pelkkää mustaa. Puu mustaa, mustaa ja mustaa, ei mitään muuta. Heitäkö vähän puut? Kato arkusta. Missä vaiheessa ne tuonne ilmesty? Mä laittoin ne justiinsa. Tää on tämä musta magia. Nyt meni taas hakku rikki. Ai ai ai. Tää eka kerran siis. Silti. No hieman siellähän meidän löytyy, siellähän löytyy niin. Niin materiaalit heti. Jes, mä laitan. Mä en kuollut vielä kertaakaan, se on positiivista. Se on iso ihan jees, mä en kuollut kertaakaan ihan hyvin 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 kummallinen. Ja minä olen taas kuolin kuningas. Olet kuolin. Ei, vittu. Mitä, mistä me just puhuttiinkaan? Kuolemista. Ai ai. Ei saavari. Sinne meni kaikki saplingit. No, mulla löytyy no, kaksi. No, niitä kolme tuossa arkussa vielä. Hyvä. Ei ainakaan kesken lopu. Se olisi muuta, kun siis joku hakkas ton dirtin pois ja se dirti menisi, tippuisi jonnekin maan alle. Se olisi uudelleen aloitus sitten. Se olisi uudelleen aloitus. GGVP. Ei munata niin. Ei. Että tota nuo portat ei oo noin pitkät. Me ollaan silti vielä lähelläkkää sitä paikka. No jatkat sitä puun... Täältä kattoo ja ootte. Jatkat puun hakkaamista, niin kyllä me sinne vielä joskus päästä. Oi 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 oi. Menepäs nopeampaa, hidas mies. Älä sinä alas sentään. Hoi! Ai. Ei me... aika pitkät vielä jo. Oi, tästä tuli jättipuu. Jättipuu? No niin, welcome, welcome. Tätä arvostetaan. Holy shit. Läskipuu. Ja niinku tuo tarkoituksellisesti veis vaan pitemmän aika ja... No en tiedä mikä siinä, mutta kyllä osaan arvostaa tätä 10 kertaa enemmän puuta yhdellä kerralla. Mä vihaan jättipuita yleisesti ottaen. Ai, mikäs niissä? Niitä hakkaaminen on niin syvältä. Joo, sitten ne menee nuo lankut menee ihan mennä sattuu, niin... Niin aina pelissä mä skippaan ne puut. Perhana läskit puut. Niin. Tai yleensä mä poltan ne. Burn it with fire! Siinä ainakin tuli lehtiä siitä. Kunnon pyromaani. Ei ainakaan lehistä puut, se on ihan positiivinen juttu. Ja kohta kaseidos kuolee sen puun sisällä. Re. Mitä? Älä päivä 2 jo. Päivä 2. Welcome to the jungle. Mä oon tässä tullut oakeista nää niinku... Nää portaat ylös. Joo. Mä oon tässä puolimatkassa vieläkään. Terve to heaven. Oakeissa tehtiin me oltais tyyliin ehkä kuin 10 blokkia saatu siihen, että eikä me joskus vielä päästä sitä. 3 vuotta myöhemmin. No niin, mä näen sen! Kasvaako se puu? Kasva! Hidas! Hopi hopi! Kohta tulee semmonen superpuu, mikä on tuohon Y300 asti. Lotvis tulee sellainen puu, että servu kaatuu. Ups! Mä heitän tortseja tänne, näyttää hienommalta. Miten nää muuten saat useamman tortsi? No nyt tässä on laatikossa. Mitä sinä ryöstit? No kyllä. Hei, mä sain sapling, jee. Pitäisikö me tuhota nää lehet ennen kuin se pystyy kasvamaan vai? Ehkä. Se voisi olla ihan hyvä idea. Saa saplingiakin ihan reilusti mukaan. Voisi tehdä joku reunukset tähän, ettei vaan lennä. Niin kuin minä olen lentänyt. Joo, mä yritin vähän laajentaa sitä aluetta. Lentäminen on aina niin kivaa. Kyllä. Mukavaa puuhaa. Vielä kun se oppis vaan. Oi oi, hemmetilehet, minkäpä nyt rikki. Se on muuten ihan hyvä puolta, mobe ei ainakaan vielä spannannut mihinkään. No äkkiäkös niitä tulee? Äkkiäkös niitä tulee, kun creeperä räjättää kaikki. GG. Se olisi paskempi juttu tosiaan joo. Creeperit on aina siellä, missä niitä ei kukkaan halua nähdä. Muminassa sen on huomannut. Jep. Ehkä sä taas onnistunut kuolemaan, hyvä sankari. Sitten siellä meni 30 puulankkua. Mitä? Mitä? Kyllä. Mitä on tämä kannibalismi?
Hei, mulla lagaa ei mä tippunut vielä edes. Niin, kato, Jans kyllä lagaa ja sä silti Kasper onnistut kuolemaan. Mitä? Miten MCR lisätään ramia? Mun pitää se ramia. Nyt ainakin sen AT-launcherin kautta pystyy muistaakseni säätämään ihan manuaalisesti ja helposti. Mä en sitä osaa tällä, että se kun mä oon siinä reunalla, niin mä en osaa laittaa seuraavaa blokkia. Joo, pidäkin shifti pohjassa. Shifti pohjassa, niin sä... Tuo siltikin riskialtista mulle. Mennään sinne puolassa jo. No, meille... Huhhuh! Kaikkihan kuolee, patsi minä. Hetkinen. Joo, me voin... Meni väärään kohta. Me voinkin varmaan jatkaa tässä. Noniin. Tää jatka rakentaa ihan seinät tuohon, että ei voi tippua. Pittäähän ne. Turvallisuuskysymys. Kyllä se on. Ja 20 lankkua, että taas päästä... Huhhuh, ne portot on lähtenyt ihan kunnon tyylillä kasvamaan. Jep. Ja vieläkään enää mitään. No kuinka pieni sulla se render distance? Mä näen tähältä allalta asti. Tää ihmet. Hetken, mulle tuli nälkäpaite vei. No niin, mä alan menettää HP:ta. Tää tarkoittaa sitä, että nyt pitää käydä uskonpuhdistus, eli hyppäämässä tuonne kaivoon ja syntymässä uudelleen. Hei, pysähyppä. No. Valta. Elä! Mitä sä teet? Mulla oli tavaraa. Ai niin, sori. Arvon sankari. Siinä oli syy, miksi mä halusin käydä siellä arkulla. Ai niin joo, perhana. Ei voi mitään. Oi, genius. Älä jo aletaan tappaa toisia, ai. Niin, älä nyt olla tappamaan perhana. Perhana kasemassa. Minulla on huono olo siitä, että minä olen kuollut tuolla. Perhana. Eli mä oon ainut joka ei kuollut. Tää on positiivista. Joo, on kyllä ihan jees. Näköjään ruokakin säilyy, tai nälkä korjaa, ei ruoka. Ui. Tulkaas tänne, kaunit lankkuseni. Noniin. Olet lankkuseni mun. Voinko olla puupalaseni sun? Oh, täällä on zombi. Onko? Zombi. Oh. Oi helvetti. Olisiko Olisiko mitä? Puu? Mitä? Hei, mitä ihmettä? Tähän koko ajan laajenee tähän hemmetin puu. Jep. Yrittää syödä meitä. Täällä on useampikin zombi. Zombi? Mitä? Creeper! Älä räjä! Täällä portailla! En tykkää. En oo menossa sinne. Pysytäänkö me tekemään tästä chargoalia tai jotain? No ota hetki. Mä teen mieko. Olisiko laittaa puuta? Pieni hetki. Chit. Siinä. Jos se menis tonne ihan päähän, niin mä voisin hakata se alas. Perhana creeperit. Nyt se agree muhu. Mä yritän tulla auttamaan sua heti kun mä saan tämän kirven tehtyä. Näin. Pääsin mä sinne tarpeeksi ajoissa. Ja kaselis tulee auttamaan, mä jatkan puun hakkaamista. Ui saatana. Oi joi. Ui minäkin tipuin. Sinne meni. Yks puuta meni. Ei. Ei. Ja portaat hajottu. Hajotettu. GG, VP. GG. Tää on mut aika hias yö, vieläkin. Portaissa reikä. No, kyllä mä se puhdistussa. Täs paras, että sä fiksat se gluffi. Minä? Ei. Onko tämä vihjaus? Mä en halua lentää taas sinne. Haluat se kuitenkin. Mitäkö näin, onko nää hemmetin oksat hakata tieltä, että me saadaan tuotakin laajennettua? Kannattaa varmaan. Tässä muuten tulee aika vaikea, kun vissiin nää kaikki lehet pitää saada rikottua ja nää on niin korkealla, että... Mitenkäs me tuonne? Vois rakentaa tähänkin tämmöset portaat täällä suoraan ylöspäin. Se on ihan jees idea. Tosi mä en tiedä, että estääkö nää sun kaiteet sen puun kasvamisen. Ei kai se. Ei niitä pitäis. No toivotaan näin. Tos on aika ikävä yllätys, kun miettii. Väistäpä vähän näitä saplingisi. Mitä on tämä viittaus? No ei, mitä? Se creeper on tuolla tota... Eli sinä se buffin on uusi. Se on. Läräihän... Hus! Pois! Mä sasin pois. Sinne vasta. Meni. Tippu tuonne. Mikä skeletoni tuokio. Mene hus pois! Älä minua heitä pois. Kaksiteräinen miekka tämä. En mä tiedä, kun ei oo torcheja, niin ei pystytä häätämään noita pirulaisia. Ei. Älä perhana! Hus pois, älä... Ei, mä en tipuin! Oh damn. Oh damn it, son! Tää on kyllä niin vaarallista.
Tässä ei hyvin käy. Älä pörhana! Ui pörkki. Mikä hemmetti mua ampuu? Ai mulla tuli näläkäkin, GG. Kaikki yhtä aikaa, nuolta lentää persiiseen. Eli pitääks nää ottaa pois ennen kuin se puu kasvaa? Joo, mä ainakin luulisin, että nuo pitää nuo nuotta, just ne voi ottaa pois. Näitän nää mun tavaratekkiä arkkuja, käy sitten kuolemassa. Ottaa skelejä tuolla yllällä ärsyttä. Ai jäi. Tai ei sitten. Mä leisiä. Näin. Ai! Hemmetin puu kasvaa sisään. Kerron kasvanut puuperhän. Hei, nyt alkaa tulla aamukin, me päästään rakentamaan sitä portaitakin vielä. Yes. Ihanaa nätti. Kelepaa. Noniin. Hetkeen, mulla on vielä, onko mulla? Mitä tuo skeleton on? En vielä, nyt ei vielä lähetä mihinkään, kun nuo skeleton nyt kattoo ikävästi tuolla kaukana. Ollaan näköjään lehden puhdistajakin tässä samalla. Lehden puhdistus. Ai! Ai. Jätkä niinku hyppii sieltä alas ja ottaa damaa koko ajan. Mä yritän puhdistaa nämä kauniit, eikö rumat lehdet maisemasta pois. Hei, siellä on yksi. Siellä on kaukana yksi. Niin joo, mut jos sitä saa. Tämä vääräuskoinen pitää puhdistaa. Miten me päästään tuonne? Noin! Vääräuskoinen puu on puhdistettu. Nyt sinä kasvat senkin läskin puu. Kasva nyt! Palvotaan sitä. Pula, pula. Kato, se toimii. Nyt se, jää. Tuli se läskipuu vielä. No ei tullut läskiä puu tällä kertaa. Kävi vaan hyvä munkki aikaisemmin. Jep. Noni. Alkaa siitä lankkuja olemaan sen verran, että se päästään vähän pidemmälle. 26. No, kai sillä jotakin saadaan tehtyä. 28. Kyllä se riittää. Eli me päästään niinku 14 blokkia korkeammalle plus ne sun. Jep. Eli joku 20. Hei, nyt mä näen sen vuoren itekin. No niin, kato! Ollaan jonkin... Nyt ollaan jo lähellä. Nyt ollaan ihan lähellä. Vieressä. No ei nyt sentä. Kohta tulee joku tuulenpuuska, me kaikki tiputaan tuonne alas. Oh damn, mites tää nyt menee? Eikö näin? Olis joku TNT tippunut taivasta, näin se menee reikä. Täällä on useampiakin vuoria. Joo, siellä on ihan hirveästi täällä ympärillä. Jos yhteen pääsee, sieltä on vähän helpompi. Mä pilviä, mä oon nähnyt nää koko ajan. Oho. Mä ihmettelin, miksi kun mä otin pilvet pois päältä, niin miksi mä jäin tänne. Mitähän materiaalia muuten on, kun katto? En ainakaan cobblestonelle näytä. Mielenkiintoista. Joku pilvipalvelu. Pilvipalvelu, kyllä. Microsoftin pilvipalvelu siellä. Hallo? Plot twist, se on dynamiitti. Dynamiitti? No on kyllä dynamiitti muuttunut valkoiseksi, että viime näkemme. No niin, nyt meikäläinen jatkaa tästä. Oi, hoi. No niin. Vielä. Ylös pääsee. Ylös on matka, mutta kyllä me sinne päästään. Vielä joskus tämän päivän aikana, toivottavasti. Näin! Hetki, mä sopin mua pelottamaan. Mä tipun itse, kun mä hyppiin tuossa nopeaa tahtia. Tuo meidän alkutalo on aika nätti. Se on oikein kaunis ja hieno. Mitä tää on muuten korkealla? Nyt mä juon mun periaatteesta luista ja mä en tehnyt stone taloa. Nyt on tehty plänkkitalo, puu, hieno puinen talo. Ai hemmeti, tää ukkottaa vahinko. Tiedätkö millä tän olisi ehkä, ei voiskaan. Läpeillä no. Olisi päässyt ehkä korkeammalle ennen. Niitä olisi tullut enemmän, mutta ei se taijakaan mennä niin. Ei se taija. Mähän näen ne ihan tältä alaltakin. Just. Mitähän tässä on tapahtunut? Mikä on tämä muutos? Mullakin pukas ne äsken. Meillä on muuten säplingä sen verran, että tuskin heti on loppumassa keski. Nyt mennään sille hullu pullu. Mitä ihmettä? Nyt me tarvitaan sitä puuta. Näin, me tarvitaan koko ajan puuta. Missä meillä on vain yksi dirtti, me tarvitsemme lisää. Oi, mä rikkoin se säpling. Hups. Tää joku itsemurra kerro, kun kaikki hyppii tätä alas. No ei oo ruokaa, niin pitää se kolme kinkkua käydä jostakin hakemassa. Skinkka, very good. Kohta. Ite. Tähän paljon me saadaan 4 tai 5 blokkia tätä puuta itsessään tuosta. Näin. Sitten nää crafting tableiin ja me saamme peräti 8 lankkoa. Joo, no mä oon sitten lopetella oman ekan osan tähän läpiin hetki. Sound muted. Joten mä oon sitten lopetella tämän osan taas tähän tällä kertaa. Joten kuten tällaisen spirit-virismuutikaa tykitä siitä, jättäkää kommenttia alas ja ennen kaikkea musiikin tilata kanavaa.
Mutta ei pidä puhuta, se on Glyffi. Moro!